Toista maata, toisesta maailmasta. Hän on leppoisa tarkkailija ja syvästi tunteva tulkitsija. Hän on runoilija, joka ihmettelee tämän maailman menoa. Niemen tekee sen popmusiikin avulla, koska näin hän saa kuulijoita. Tämän musiikin avulla hän pystyy tehoamaan ja vaikuttamaan. Niemenin musiikin vahvat kirkkosävyt kertovat laulajan, säveltäjän uskonnollisesta taustasta Neuvostoliitossa ja Puolassa. Läntisen musiikin soulin keinoin hän tuo esiin herkästi vaistoavan ihmisen, ja nykymusiikin riitasointuisin sävelin hän heijastelee ympäristön ongelmia. Niemen tulee Puolasta, ja Puolahan on toista maata. Oh, my Lord.
I don't wanna stop, hello.